Moi! Ajattelin tehdä pienen korttitempun, joten ihan peruspakkakortti. Tai siis mä teen tästä vaikka tutoriaalin samalla. Joten valittakaa kortti. Ketä valitsette vaikka tämän. Okay, hyvä valinta. Valitsitte tämän. Joten nyt me pistetään tää kortti tonne keskelle pakkaa. Eikö tää ole keskelle? Ja keskelle. Pistetään sisälle. Nyt tulee se itse taikatemppu. Joten mä pistän tän pakan mun selän taakse ja sieltä haen. Mä en löytää teidän kortin. Joten pistän tänne alle. Joten näin. Ja nyt teidän kortti on ainoa kortti, joka on niinku näin päin tuolla pakassa. Etsitään. Se on. Kas mä näin teille nää kortit. Joo, no mä näytän teille. Mä näytän teidän kortin. Ja siinä. Se on siinä. Joten. Näytän miten tää temppu tehdään. Joten. Tähän tarvii pienen setupin. Eli sä käännät. Katot, että nää nyt ihan normaalisti nämä kortit. Joten sä teet näin, että sä käännät täältä tämän kortin näin, tähän päälle. Joten nyt tämän korttipakan pitäisi sulla olla näin. Joo, voit käydä hakea itse asiassa ne kortit. Aivan. Okei. Sitten kun sä oot nyt hakenut ne kortit jostain kaapistas ja sulla on kortit sitten tällaisessa asennossa. Et kaikki on ihan normaalisti, mutta sitten tää päällimmäinen kortti tässä käännetäänkin näin päin. Sitten kun se on sulla noin, niin sä oot valmis aloittamaan tempun. Joten sä aluksi pidät tätä näin päin, että täällä on ihan normaalisti kaikki näin. Ja pidät sitä näin. Sitten, kun sulla on tässä kädessä nämä kortit, sitten sä annat niiden valita kortin. Ei ole mitään väliä mikä kortti se on, kunhan sä et vaan näytä niitä liikaa, että ne huomais, että tää kortti on täällä väärinpäin. Sitten ette levitä liikaa, levität ihan pikkasen ja sitten ne yleensä ottaa sen siitä keskeltä. Sitten otatte ton. Ja nyt tulee se yksi tärkeä juttu. Sillä aikaa, kun sä näytät, tää on nyt pata kakkonen, se näkyy vähän huonosti tuossa kamerassa, mutta niin, te näytätte tätä korttia, niin te käännätte samalla tätä pakkaa. Te voitte pistää sen vaikka pöydän alle sillä, että se vaan rentouttaisit sun kättä. Mutta oikeasti mitä sä teet on, sä vaan käännät pakan näin päin. Oho, nyt levähti. Joten siinä on tää. Joten te vaan käännätte pakan näin. Pidätte sitä näin normaalisti kädessä. Käännätte sen vaan kädessä. Pidätte vaikka pöydän alle. Pidät vaan tänne näin. Käännät siellä, ihan kun se olisi vaan rentouttanut kättä. Joten sit se on vaan tällaisessa rentouskortit. Joten. Mutta älkää näyttäkö tätä pohjaa ikinä. Pidätte aina käden näin. Okei, sitten. Kun te olette antanut katsoa korttia, niin pistätte sen tonne ihan sama minne. Tonne keskelle pakkaa. Näin. Mut nyt nää on näin nää kortit. Joten nyt niiden kortti on jo täällä. Mutta me ei kerrota sitä vielä. Tai näyttää sitä vielä, vaan me pistetään se nyt selän taakse. Voit tehdä yhdellä kädelläkin, jos haluat.
Voit pistää selän taakse ja kaikki mitä siellä selän takana tapahtuu on tämä. Ei mitään. Käännät vaan selään, että tää on näin päin täällä. Käännät ihan näin vaan. Totta kai sä voit tehdä sen näin, että heti kun ne on laittanut sen kortin, niin sit sä näytät täältä. Mutta mä nyt täällä selän takana käännän kortin, joten nyt on normaalin näköistä. Sitten vaan voidaan vaikka levittää nämä kortit tähän näin, no nyt tää ei kyllä näy kamerassa yhtään, joten mä näytän sen nyt ihan vaan tässä. Sitten vaan esitetään sitä korttia, kunnes te löydätte sen ja wow. Katsojia on hämätty. Taikatemppu tehty. Muistakaa, että ette ikinä kerro, miten tää taikatemppu tehdään, koska muuten se pilaa sen hienouden. Joten tää oli taikatemppu ja moikka! Muistakaa tykätä ja